Moi. Tällä kertaa mun on valitettavasti aloitettava oikaisulla. Nimittäin viime BenTV:ssä sanoin, että Kimmo Sasi haluaisi Ruotsin prinsessa Victoriasta Suomeen kuningattaren. Tämä ei ollut totta. Kimmo Sasi haluaisi Suomen kuningattareksi prinsessa Madeleinin. Kaiken kaikkiaan tämmöinen faktantarkistus poliitikkojen ja muidenkin puheiden tarkistaminen on hyvä juttu ja Hesari on esimerkiksi tässä ansioitunut. Tietysti tärkeää olisi nimenomaan vallanpitäjien, esimerkiksi ministereiden puheiden faktantarkistus. Esimerkiksi sosiaali- ja terveysministeri Hanna Sarkkinen kirjoitti Hesarissa tuossa vieraskynäpalstalla 8.10. sanatarkasti seuraavaa. Perustuslain vakiintunut tulkinta suojaa esimerkiksi viimesijaista toimeentulotukea leikkauksilta. No tämä ei ole alkuunkaan totta. Ei ole mitään tämmöistä perustuslakivaliokunnan kantaa puhumattakaan, että se olisi vakiintunut. Päinvastoin. Perustuslakivaliokunnalla on lukemattomia, ilmeisesti 10 kantaa, jossa on todettu, että toimeentulotukea voidaan leikata jopa 40%, jos esimerkiksi työtön ihminen ei ole valmis ottamaan vastaan hänelle osoitettua työtä. Tai nuori ei ole valmis kuntouttavaan työtoimintaan, tai maahanmuuttaja ei ole valmis tuohon kotoutumistoimenpiteisiin. Eli ministereiden puheiden faktantarkistus on vähintään yhtä tärkeää kuin oppositiopuolueiden edustajien, varsinkin jos oma saman sektorin ministeri näin tärkeästä faktasta esittää näin väärän väitteen. No sitten nämä vihreät. He päättivät vaihtaa ympäristöministerin, erottivat Krista Mikkosen, antoivat hänelle tylysti epäluottamuslauseen ja pakottivat hänet sisäministeriksi. No, sellaistahan politiikassa tapahtuu. Halutaan uudet kasvot ja ehkä vähän uudenlaista otetta siihen ministerin tehtävän hoitamiseen. Mutta kuinka tyhmänä Emma Kari pitää äänestäjiä? Nimittäin viime torstain Loikkasen ohjelmassa Maikkarilla Emma Kari perusteli tätä Krista Mikkosen siirtoa sisäministeriksi sanatarkasti muun muassa seuraavasti. Krista Mikkonen on niin osaava ja niin asiantunteva, että häntä tarvittiin sekä ympäristö- että ilmastoministerin salkulle, että myös sisäministerin salkulle. Eli tämä oli siirron syy. Ja vielä, miten hän oli pärjännyt? Krista Mikkonen on tehnyt todella hienoa työtä ilmasto- ja ympäristöministerinä. Tulokset ovat olleet hyviä. Historiallisen paljon ilmastopäätöksiä on tehty. Eli kyllä häntä on syytä kiittää siitä työstä, mitä on tehty. Sisäministerin salkku on vaativa ja Krista Mikkosen osaaminen on siihen paikallaan. Hei Emma Kari, teillä on oikeus vaihtaa ministeri, johon te ette ole tyytyväisiä. Mutta miksi mennä tämmöistä puppua kertomaan sitten Suomen kansalle? Ja vielä osaaminen on sopivaa sisäministeriksi. Hänen koulutuksessaan, kokemuksessaan, osaamisessaan ei ole mitään, joka tekisi hänet sopivaksi sisäministeriksi, ellei lasketa sitä, että hän on ollut miekkailuseura Karjalan Kalpan puheenjohtaja. Mutta tietysti toivotaan, että hänestä tulee hyvä sisäministeri. Sitten tämä Marinin heilurihallitus. Ensin tehdään huonoja päätöksiä. Poliiseilla on vähemmän rahaa käytettävissä kuin mitä on tänä vuonna. Kulttuurilta, liikunnalta, tieteeltä otetaan rahaa pois. On niin paljon helpompi antaa lisää rahaa, on niin vaikeaa vähän säästää. Ja kun näistä vähäisistä säästöpäätöksistä, kun ei uskalleta isoihin koskea, syntyy meteli, niin sitten perutaan. Ja turha sanoa, että te ette tiennyt, että korona on vahingoittanut kulttuurialaa, koska ei näitä päätöksiä ole tehty viime keväänä, keväällä 2021, vaan ne on uudelleen tehty budjettiriihessä syyskuussa, jolloin tiedettiin, miten kulttuuri oli kesällä kärsinyt, ja vielä uudelleen tehty syyskuun lopulla. Ensin päätetään, sitten perutaan, sitten päätetään, sitten perutaan. Meteliä syntyy, niin perutaan. Rahaa osataan jakaa, taloudellista vastuuta ei osata kantaa. Kokoomus ei näitä säästöjä kannata. Me olisimme menneet paljon isompiin summiin, olen maininnut monesti muun muassa asumistuen hyvänä kohteena. Ja kaikesta tästä Marinin heilurihallituksesta pitää sanoa, ja viisaammat on sanonut,
että poliittista satiiria on mahdoton tehdä. He tekevät sen itse. Moi.